Morjesta vaan kaikille tubettajille. Tällä kertaa testataan tällainen Kauhajoki-olut, jota on saatavilla ainoastaan Kauhajoen K-City Marketista. Eiköhän mennä testaamaan saman tien. No niin, ja sitten maistetaan. Erittäin hyvää kyllä. Heti ensimmäisellä suullisella huomasi kyllä tämän laadukkaan maun. Tämä on tosiaan Seinäjokisen tällaisen Mallaskosken panimon tuottamaa tai valmistamaa olutta. Täällä tosiaan lukee, että Kauhajoki kuohu valioluokka pils. Tää fontti on erittäin huonoa kyllä tässä pullossa, etiketissä. Se ei nyt ilman valoa kyllä näy, mutta tää on vähän niinku jollain paintilla saatu kasahan. Voisi olla jopa helpompi lukea tätä, kun ottaa oikein kameralla sitten kuvan salamalla ja siitä sitten katsoo kaikki tiedot, mutta maistetaan vielä. Kyllä tämä on sellainen olut, jota mielellään ostaa vielä uudelleenkin. Tämä on tosiaan kauppiaan aateloima ja tässä on 5 tähteä. Mites muuta? Pantti on 10 senttiä ja 100 ml on 40 kcal. Tosiaan näin karpatessa ei oikein toi sinänsä onnistu kaljanjuonti, mutta kyllä nyt aina yhden voi juoda näin iltahan. Mä jatkan tämän juontia ja katsotaan, jos tähän tulee jotain tuosta etiketistä sitten infoa tähän videon perään. Se on moro.